Tää kirkko, Halikon kirkko. Mitä kaikkea se onkaan nähnyt ja kokenut vuosisatojen varrella? Se on muuttunut ristikirkoksi jossain kohtaa. Sitten se on osittain keskiaikainen, osittain 1800-luvulta. Ei ole todellista. Miten se on voinut muuttua niin pienessä ajassa? Ei siihen ole tarvittu kuin se, että keskiaikaista kirkkoa on laajennettu ja näin kaunis se on vieläkin. Ja Halikon kirkko, tänne sitä on pyöräilty monet kerrat messuun. Ja ajateltu, että voi että miten kaunis kirkko voi olla. Ei ole ihan niin korkea ja jyrkkä mäki kuin mitä Uskelan kirkon mäki. Vaikka kyllä tässäkin mäkeä on, kun tänne varsinkin toi Kellotapulin mäki, kun se on niin mahdottoman jyrkkä ja siinä sai olla tosi varovainen, kun sitä meni ylös. Se on niin jyrkkä. Onkohan sitä keskiaikaista osaa jonnekin tänne asti voisi olla? Keskiaikaista on tähän. Niin. Olisiko se sinne asti jonnekin? No, niin se voisi olla vaikka tohon asti jonnekin. Joku tuollahan tuolla pääoven vieressä on pieni vihkiristi. Joo, on. Ja sitten ne seinät on mennyt tosta, niin kuin, mistä ettei ole ollut noita sivulaivoja silloin keskiajalla. No ei. Ja toihan hieno toi vanha. Niin on. Toi vanha alttarikaappi. Ei kun tossa on alttari. Siis molemmat, tääkin on vanha. Tää on 1400-luvulta niin. Tää alttarikaappi. Ja sit toi on 1600-luvulta. Joo. Et toi on niinku toi on vanhin. Niin. Niin no se on sit melkein siltä ajalta, kun se on rakennettu. No niin on. Joo, kyllä. Siitä vähän puuttuu osia. Joo, no mä katsoin silloin joku kerta kattonut, kun on jumalanpalveluksessa ollut ja pyörän kanssa tullut tänne, niin on kyllä monta kertaa tullut katsottu, että jotain sieltä puuttuu. Joo, siinä on ollut ovet, kun se on ollut semmoinen alttarikaappi. Ja aivan. Niissä ovissakin on ollut jotain hahmoja kuvattuna. Ja sitten puuttuu kädet joltakin noista. Joo, mun täytyy katsoa. Katsoa lähempään. Se on varmaan toi kun on tossa toisena vasemmalta, niin siltä puuttuu. Mä laitan tän YouTubeen sitten. Mulla on siellä omia videoita paljonkin. On tää hieno. Ja tonne ei voikaan nyt mennä tonne sakastiin. Mä luulen kyllä, että musiikkia tarttuu. Sitä musiikkia tarttuu videonkin vähän se. Mistä toi musiikki tulee? Se tulee jostain nauhalta kaiuttimista. On varmaan tuolla sakastissa ne kaiuttimet. Mistä toi tulee? Joo, tonhan tää... Kaiuttimet on täällä, mutta se, mistä se soi, niin on. Teen tuolla se pienen videon täältä näin nyt.
mulla on laivamatkaltakin, meidän laivamatkaltakin tuosta vajaan kuukauden takaa on yksi video, kun mä oon tehnyt. Eikö täällä kirkon sisälläkin liiku noita kuvia? Joo, täällä on kanssa noin valot. Joo. No täällä ei tarvikaan noita kattovaloja nyt sit pitää ollenkaan. Joo, täällä on nyt vähän tämmönen erilainen valaistus. Niinpä. Tän tapahtuma-aika. Niin eikö messuja aikaa sit kaikki nämä kattovalot joo, tuolla ylhäällä? On. Tää on kyllä niin kaunis tää kirkko. Oli kyllä tosi kiva olla vielä syksylläkin herättäjäjuhlan tiimoista yhdessä. Niin oli. Oli kivat laulut. Oli, joo. Mä tykkäsin niistä kyllä. Mut mä en silloin kesällä meinannut muistaa sitä sopranostemmaa siihen 814 virteen. Voi juman kekka, se oli vaikea silloin ja se oli vaikea nytkin. En tiedä sitä, mutta ihan kiva. Kiva se oli kyllä, sitä ei voi väittää vastaan. Anna vähän tarttua tuota musiikkia tähän kanssa. Anna vähän tarttua tätä musiikkia tähän videon kanssa. Niin. Sitten mä menen tuolla. Tuolla on sit Jukan työmaa. Tuo Jurkuparvi. Niin menikö se Silja nyt sitten yläasteen? Joo. Ei täällä kyllä paljon tarvi kynttilöitäkään sytyttää. Vähän liikuttaa video, että saa vähän erilaisia kulmia. Tää on kyllä niin hieno tää kirkko. Melkein kuin kotikirkko. Onhan tää melkein kuin kotikirkko. Ja se on sun kotikirkko. Uskelan kirkko. Tässä on sitten tää maapallokynttelikkä. Maksaa saman verran kynttilää sytyttää täällä kuin Uskelan kirkossakin. Mä luulen, että mä teen tästä semmoisen ei mitään nyt hirveän pitkä, mutta... Niin se on saat itse leikata. Niin, mutta sen saa katkaistua tästä.
Noin se olisi ehkä liian pitkä, joo. Ei, mutta ei se YouTube ole liian pitkä. Ai, okei. Mutta Instagramiin se voisi olla liian pitkä. Jaha, mikä mun perheessä ja suvussa on parasta? No, mun mielestä mun suvussa ja perheessä on parasta, että me tehdään paljon asioita yhdessä meillä toimii huolenpito, että vaikka mä olen omassa perheessä ainoa lapsi, niin sitten on valtava parvi serkkuja ja muita sukulaisia ympärillä. On pikkuserkkuja ja serkkuja, niin heidän kanssa mä olen oppinut tosi paljon kaiken näköistä. Annukka! Täällä on aika kiva toi. Mikä on? Tää. Joo. Tämä näin. Mäkin kerroin, että mikä mun suvussa on parasta, niin se, että vaikka mä olen omassa perheessä ainut lapsi, niin mulla on kuitenkin iso serkkuparvi ja pikkuserkkuparvi. Et nytkin mä olen joka päivä ollut mun yhden pikkuserkun kanssa yhteyksissä. Niin, ja sitten sitä illalla oikein odottaa, että mihinköhän aikaa se soitto tulee. Eilen illallakin, kun mä olin sängyssä jo nukkumassa, niin mulla oli puhelin vieressä, että koska tulee. Se on joka ilta nyt ollut näin. Ja nyt mä katsoin eilen, että se tuli pikkusen 9 jälkeen eilen illalla. No, se on kiva. On. Jaa. Mitä me tykätään yhdessä tehdä? No, jos mä nyt semmoisen 57-vuotiaan pikkuserkun mainitsisin, niin viime lauantai mä olin hänen luon Perniössä ja siellä me yhdessä häärättiin pihat olisi melkein puolen hehtaarin kokoiselle tontille. Mä haravoin ja Mika ajoi sit lehtiin ruohonleikkurin kanssa. Kiva tapa viettää syyspäivää. Oli joo, ja hän tuli ihan vartavasten mua hakemaan. Ja omalla autolla tuli hakemaan mut Perniöön ja se oli kyllä tosi mukavaa. Joo, jos mun pitäisi yksi valita, niin kyllä tää olisi tämä. Joo, siis mä oon tullut 2006 Halikkoon itsenäiseen Halikon seurakuntaan. Eli sul tulee kuule 20 vuotta ensi vuonna. Joo, ensi vuonna kyllä. Niinpä. Ja milloin Jukka tuli ensimmäisen kerran katsoa? Ensimmäisen kerran. 2007. 2007. Silloin hän tuli ensin viransijaiseksi ja sitten hän sai 2008 hän sai sen viran. Joo. Ja sitten hän oli vuoteen 2012 ja sitten hän lähti Raisioon. Ja tuli taas takaisin. Jukka on ollut semmoinen, että hän on vähän ravannut edes takaisin. Siis koko sen ajan, mitä hän oli poissa täältä, niin hän kuitenkin kävi täällä. Hänelle säilyi jotenkin ne niin säilyi sitten tänne, että hän kävi täällä sitten musisoimassa välillä soittamassa keikkaa joidenkin. Joo, mun täytyy toi kirjoittaa ylös nyt ja mun
mun kummitädin mies täyttää nyt marraskuussa 80 toi Karini. Hän täyttää marraskuussa sit. Joo, mutta kyllä tämä on kaikista sanoin seurakunnan kirkoista, niin kyllä tämä on suosikki, mutta ehkä mä oon vähän puolueellinen. Siinä tulee semmoiset, siinä tulee tietyllä tavalla puolueelliseksi, kun on pitkään yhdessä kirkossa ollut. Niin siinä ja siis paljonhan hienoja kirkkoja meillä on. Ja jokainen on niinku omanlaisensa. No se on just jokaisessa näin. on niinku oma. Joo, ja muistan, kun siitä on monta vuotta aikaa, kun Hiilovaaran Terttu, niin hän sanoi, että Tuskelan kirkko on kolkko, mutta en mä ole koskaan kokenut sitä kolkoksi, sitä kirkkoa. Niin. Se on vaan niin erilainen. Niin, se on erilainen. Joo. Tämä on jännä, kun tämä on iso, mutta tämä on siltä aika kodikas. Joo. Ja eikä tämä tunnu, ja just se kodikkuus tekee sen, että tämä ei tunnu kauhean isolta, vaikka todellisuudessa tämä on iso, niin tämä ei tunnu semmoisen isolta. Niin, joo, kyllä. Ja mä itse ainakin koen, kun joskus on kesällä tai alkusyksystä pyöräillyt tänne, niin on ollut semmoinen kokemus siitä, että ei ole tarvinnut koskaan niin kuin ajatella, että tämä olisi liian iso. Että semmoinen, vaikka tämä on iso, mutta tämä ei ole kumminkaan liian iso. Ei riitä, meinaa kädet riittää tonne ylös asti. Tonne katorajaan asti, kuin riittää. Aika pitkä tästä nyt näköjään tulee. Juu, kävin toissa päivänä. Itse asiassa ei ole valikompi. Paljon hänen kanssa kasvua. Mistä päin te on? Joo. No niin. No mutta täällä näitä kirkkoja riittää, että se ei ole, jos ei nyt ole täällä. Joo. Pysäytän tänne. Mä luulen, että mä kuvan tuossa ulkon vielä vähän, niin saa vähän pitut lisää. Ja sit käyn katsomassa sen minkä Annukka neuvoi tuolla Sakastin puolella. Tuu vaikka nyt! Tuollahan ne oli. Tuossa hautakiven päällä.